pysähdyksiä keväisenä päivänä Korkeasaaressa. Jo rannassa oli joutsen, joka ei virallisesti kylläkään tämä versio kuulu sinne Korkeasaaren eläimistöön, mutta hän nyt halusi olla mukana ja halusi myös selvästi tulla kuvatuksi. Totta kai kuvasin. Ja sitten he ovat siellä niin kylki kyljessä. Aika paljon oli näitä siinä aina kaunihimpi pareja. Mutta hän oli jäänyt yksin. Valitettavasti en tiedä hänen nimeään. Ai että minunko pitäisi pörhistellä? Minua nyt vaan ei huvita. Pysy sinä vaan siellä aidan takana. Miksi kukaan ei minua kuvaa? Hän tuli aivan selvästi anelemaan kuvausta Riikinkukon jälkeen, enkä voinut kieltäytyä. Punakaulahanhi oli aika ärhäkällä tuulella, mutta kuvaahan hän silti pääsi. Ja sitten laulujoutsen, Suomen kansallislintu, joka muuten on todella ärhäkkä myöskin hän. Eikö me ollakin kauniita? Oi että kun tuolta jostain kutittaa nyt niin kamalasti, mitähän siellä on? Kuule, kun minä olen yöeläin, minua ei huvita tulla sinne esille näin keskellä päivää, tuumasi ilves nurkassa. Sen sijaan lumileopardi oli hyvin tarkkana siihen, mitä ympäristössä tapahtuu. Ja aivan vasta kuukausi sitten Korkeasaareen ilmestynyt amurintiikeri oli päiväunilla, eikä veisannut siitä, vaikka kuinka ihmiset yrittivät saada huomiota. Samoin oli leijona. Mitäs te siinä koputatte? Kuule, nyt on mun vuoro tulla siihen rapsuttimelle, taisi tämä kaveri sanoa toiselle. Meillä on oikeastaan aika lepposaa tässä ihan näin. Mua väsyttää. Mä haluun nyt nukkua. Ai kun on mukavia unia mulla tässä. Ai että sinne pitäisi tulla poseeraamaan. Ihanko tosi? No onks nyt hyvä? Ei mua enää huvita. Olkaa te siellä. Lepo vaan. Se on kuule lepo nyt eikä muuta. Ai, mitä sä siellä alhaalla oikein teet? Mä kans tahdon tulla sinne. Mitä sä siellä touhuat? Ai takat. No kaivan nyt sitten, mä käyn vähän täällä sillä aikaa. Ai sielläkin kaivat, sä kans aikamoinen. Kuule, mä istun ja odotan tässä sitten, kaivas sä vaan. Tällaista ja paljon muutakin siihen yhteen päivään mahtui.